Onko niin iso? Helvetin keviästi kyllä tullut. Nyt alkaa lehmä jäädä. Aha. Viepi, viepi. Mitä se saa tuohon avantoon taittumaan? Niin, siinäpä. Se tulee lähettää. En miehättäilykään. Jäi kiinni. Tämä liiku mihinkään. Siihen se jääri on. Eikö se vejä ennen? Kyllä se tuntuu, että se kala olisi siellä vielä. No niin. On. Tässähän se veti jääreunasta itsensä irti. Kyllä se ihan vasta laittaa. No niin. Tähän se tuli. Älä hennä päästä. Ei aivan niin. Jee! Aivan soppeli. Hyvää ruoka. Kummallekin haa.